Eli mulla oli otsikkona tosiaan mikrobilääkeresistenssitilanne Suomessa ja maailmalla, ja mä oon tottunut ne aloittamaan aina, että mä pidän alussa pienen lyhyen katsauksen siitä, miten me resistenssiä seurataan ja minkälaisia järjestelmiä meillä on ja mitä uutta nyt esimerkiksi uusi tartuntatautilaki tähän tuo. Sitten käydään varsinaisesti läpi tätä resistenssitilannetta. Meillä on oikeastaan 4 tällaista seurantajärjestelmää Suomessa, josta mä käyn tarkemmin lävitse tätä FINRESiä seuraavaksi, mutta se on tämmöinen laajempi resistenssin seurantajärjestelmä. Sitten meillä on tartuntatautirekisteri, sairaalainfektio-ohjelma, eli Siro kerää myös resistenssitietoja, ja sitten meidän THL-laboratoriot tuottaa tyypitystietoja näistä resistenssistä bakteereista. Tämä FINREShan on siis kliinisten laboratorioiden ja THL-yhteinen tietokanta, mihin kerätään kliinisten laboratorioiden rutiiniset tuottamaan herkkyystietoa hyvin laajasti eri patogeeneista. Kaikki nämä kliinisesti tärkeimmät patogeenit on mukana. Myös mikrobilääkkeitä on hyvin laajasti siinä. Ja tähän kerätään nimenomaan infektioista. Sinne ei kerätä kolonisaationäytteistä tietoa. Esimerkiksi viime vuonna siihen tuli noin 300 000 bakteeriisolaatista yli 2 miljoonan herkkyysmääritystestauksen tulokset. Me julkaistaan aina se Euroopan antibioottipäivänä raportti niistä tärkeimmistä löydöksistä, mitä siellä on. Siinä ei ole ihan kaikkea kyllä kuitenkaan mukana tässä raportissa. FINRES toimii pohjana, kun me siirrämme herkkyysmääritystä resistenssitietoja tänne Euroopan tautiviraston ylläpitämään testitietokantaan, josta puolestaan tuotetaan nämä EARSNET-raportit, josta niitä EARSNET-kuvat, mitä useimmissa esityksissä näkyy, ja joita voi itsekin käydä hakemassa tuolta verkosta, johon ne tulee. Ja se on näiden, jotka on tummennettu, niin näiden bakteerien osalta me siirrämme sinne tiedot. Ja nyt WHO tekee myös omaa, tai aloittelemassa, omaa maailmanlaajuista mikrobilääkeresistenssin seurantaa. WHO on ylipäätäänkin tällä sektorilla hyvin voimakkaasti aktivoitunut viime vuosina, ja he tuottaa nyt sitten tämmöisen maailmanlaajuisen raportin mikrobilääkeresistenssistä, ja me siirrämme FINRESistä tiedot myös sinne. Ja ne, jotka on tummennettu, ne bakteerit on mukana siinä WHO-seurauksessa, mukaan lukien myöskin sitten tippuri, se on jäänyt vahingostusta pois. Maailmanlaajuisesti siinä on iso resistenssiongelma tippurin kohdalla. No, tartuntatautirekisteriin kerätään tietoja moniresistenteistä bakteereista, erityisesti nämä MRSA ja VRE on ollut siellä pitkään, mutta nyt myöskin vuodessa 2008 saakka nämä gram-miinukset, eli kefalosporin herkkyydeltään alentuneet E. coli ja klepsiella, ja sitten myöskin vielä lisäksi E. coli ja klepsiella lisäksi myöskin sitten E-kloakkeja, kun kysymys on karpapeneemiresistenssistä. Ja tänne kerätään sekä kolonisaationäytteistä että verestä ja likvorista edistettyjen bakteerikantojen tai niiden tapausten tiedot. Ja julkaistaan siis tartuntatautit Suomessa raportissa. Se, mikä on nyt uutta, on, että tämä uudessa tartuntatautilaissa nostettiin mikrobilääkeresistenssi selvästi enemmän esiin kuin aikaisemmin, ja muun muassa asetetaan velvollisuus laboratoriolle tuottaa näitä herkkyysmääritystietoja ja siirtää sitten niitä tai luovuttaa niitä muun muassa Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselle näihin resistenssiseurantaa varten. Ja se, miten me tulkitaan asiaa, on, että me voimme nyt, kun tämä uusi sääntö on tullut tähän lakiin, niin me voimme kerätä myöskin näitä potilaiden tunnistetietoja näistä tietyistä resistenteistä bakteereista, mikä sitten todennäköisesti mahdollistaa, että me voimme yhdistää nämä resistenssitiedot esimerkiksi tiettyihin tyypitystietoihin, mitä me teemme jo laboratorioissa, ja varsinkin esimerkiksi pneumokokin kohdalta tämä olisi erittäin tärkeä asia, kun seurataan resistenssin kehittymistä nyt, kun meillä on tämä rokote käytössä, ja seuraavaksi aletaan epäilemään sitä, että tuleeko tämä korvausilmiö näkymään myös Suomessa. Mutta sitten mennään varsinaiseen resistenssiasiaan. Tässä oli nyt nämä meidän seurantaverkostomme ja järjestelmämme ja miten me niitä käytämme ja ne tärkeimmät raportit. Ja seuraavassa on niitä kuvia sitten, mitä myöskin näistä raporteista löytyy, tulee löytymään. Tässä on jo näissä kuvissa on nyt jo ihan viime vuoden tietoja mukana, ainakin osittain.
Finres-keräys on meillä vielä käynnissä, joten ne on vielä päättyy vuoteen 2015, mitä mulla tuossa on. Mä käyn ensin läpi gram-negatiiviset bakteerit, tärkeimmät asiat sieltä, ja sitten mennään gram-positiivisia, ja sitten ihan lopuksi vielä muutama sana mykobakteereista, jotta se ei pääse unohtumaan. Se, mikä nyt on, jos ajatellaan resistenssiä noin yleisesti ottaen, niin tämmöinen merkittävä, Suomessa resistenssitilanne on yleisesti tai hyvä, mutta ajatellaan, missä mennään huonompaan suuntaan, niin on gram-negatiivisten bakteerien, ennen kaikkea E. colin, kolmannen polven kefalosporiniresistenssi. Ja tässä on ilmaantuvuus, kolmannen polven kefalosporiniresistenssi, tartuntarekisteristä otettua ja kantajuusnäytteet ja eri ikäryhmiä. Ja me nähdään kyllä selkeästi, että kaikissa ikäryhmissä tapahtuu ja on koko seurantajakson ajan tapahtuu, näkyy selvästi, että tämä ilmaantuvuus se kasvaa. Ja jos katsotaan seuraavaa kuvaa, niin me nähdään, että ihan sama, varsinkin näissä vanhemmissa ikäluokissa, niin nähdään myöskin verestä ja likvorista sama asia. Eli todennäköisesti, kun potilaat kolonisoituu, niin tulee myöskin sitten näissä vanhemmissa ikäryhmissä näkyviin sitä, että tulee näitä septisiä infektioita. Ja silloin löydetään verestä näitä kolmannen polven kefalosporiniresistenttejä E. coli-kantoja. Tämä on melkein sama asia kuin ESBL. Meillä on tutkimus näistä sairaalainfektioiden yhteydessä kolmannen polven kefalosporiniresistenssistä, ja me selvitettiin, mitä ne resistenssimekanismit siellä taustalla on, niin se on yli 90% sama asia kuin ESBL. Se ei ole ihan täysin, mutta lähes täysin sama. Se, mikä on tässä mielenkiintoista, täällä näissä nuoremmissa ikäryhmissä ei tätä samanlaista nousua ainakaan tämän mukaan olisi havaittavissa, kun taas täällä se on. Ja tämä varmasti puhuu sen puolesta, että terve väestö kolonisoituu ESBL-tuottavilla bakteereilla. Yksi tärkeä tekijä, minkä takia kolonisoidutaan, on todennäköisesti se, että matkailun yhteydessä saadaan näitä suolistoon näitä E. coli-bakteereja, jotka sitten osalle aiheuttaa virtsat ja infektioita. Niin sen voisi selittää. Tässä on Finres-materiaalia ja siinä nähdään tämä sininen viiva täällä on E. coli-isolaattien määrä, jotka on löydetty verestä vuodesta 2008 eteenpäin eristetty. Ne on selkeästi noussut siinä. Mutta myöskin samalla sen, että paljonko niistä on ESBL-tuottavia, niin se osuus kasvaa myös koko ajan. Eli siinä bakteeripopulaatiossa tapahtuu myös muutosta, eli sinne tulee enemmän näitä nimenomaan ESBL-tuottavia kantoja, jotka sitä aiheuttaa infektioita. E. coli, varsinkin E. colin kohdalla ESBL-ongelma ei missään nimessä ole meille rajoittunut, päinvastoin se oikeastaan se, mitä maailmalla on tapahtunut, niin sen heijastuu myös tännekin ja jopa pienellä viiveellä. Tässä on nyt niitä ARSnet-karttoja. Vuosi 2009-2015 E. coli ja invasiiviset infektiot, ja katsotaan sitä, että miten nyt verestä ja likvorista eristettyjen E. coli-kantojen kefalosporiniresistenssi on kehittynyt. Ja me nähdään, että koko Euroopan alueella, täällä ollaan vihreitä, täällä ollaan keltaisia, täällä oltiin keltaisia, nyt ollaan jo oranssia, ja sitten Etelä-Euroopassa mennään punaiselle. Eli kaikkialla, koko alueella, tilanne on mennyt huonompaan suuntaan. Nämä kefalosporiresistentit kannat yleistyy, ja niin kuin siinä Finres-kuvassa nähtiin, ne yleistyy näitä infektioita aiheuttavien joukossa. Tämä on nyt sitten yhteenveto koko Euroopasta, keskiarvo, miten ne laskee sen, ja siinäkin nähdään tämmöistä samanlaista nousevaa trendiä vuoden 2012-2015 aikana, ja ne on myöskin laskenut, että sen lousumus on tilastollisesti merkittävä, sitä tarkoittaa toi suurempi kuin merkki tuolla. Ja tässä on nyt muistutuksena se, miltä se näyttää meillä, eli tässä on E. coli, invasiiviset infektiot, kaikki ikäryhmät, ja täällä on klepsialla, pneumonia, kaikki ikäryhmät. Siinäkin nähdään pientä nousua, mutta se ei ole läheskään samanlainen tilanne kuin E. colin kohdalla on. Eli se, mitä Euroopassa tapahtuu, se me nähdään täällä Suomessakin infektioiden osalta. Kun me puhutaan ESBL:stä, me puhutaan lähes aina moniresistentistä bakteerista. Tässä on vuodelta 2014 Finres-raportista löytyvää dataa, kun me laskettiin sitä varten sinne, mikä osuus ESBL:istä, ESBL-tuottavista E. coleista, on resistenttejä fluorokinoloneille, aminoglykosideille tai niiden yhdistelmälle. Täällä se on lähellä 80%, jotka on fluorokinoliresistenttejä, esimerkiksi ciproresistenttejä. Ja sitten kun otetaan yhdistelmäkin, niin sekin on varsin korkea.
40% lähellä. Eli siis ESBL-tekijä on merkki moniresistenssistä myös E. colin kohdalla, ei pelkästään klepsiellan kohdalla. Se on ihan selkeä asia. Sitten mennään karvapeneemiresistenssiin ja ennen kaikkea klepsiella pneumonien. Ja nämä on tuttuja kuvia jo monen vuoden takaa, värit pikkusen vaihtelee, mutta samanlaisia ne on. Eli 2009 Kreikka oli jo punainen, eli karvapeneemiresistenssi invasiivisista infektioista eristettyjen klepsiellojen ja pneumonien kohdalla oli varsin korkealla. 2015 myös Italia, Romania ja muutamat muut maat täältä on alkanut muuttaa väriä, tämän on muuttanut jo muutama vuosi aikaisemmin. Ja resistenssiprosentit on varsin korkeita täällä. Ja nämä on siis todella siis invasiivisia infektioita, ei kolonisaatiota. Eli näillä mailla kyllä osalla on jo ihan selviä ongelmia siinä, miten näitä infektioita voidaan hoitaa. Kun muistetaan vielä se, että klepsiellan kohdalla ja karvapeneemiresistenssin kohdalla, niin mennään sitten jo siihen tilanteeseen, että hoitovaihtoehtoja on erittäin vähän. Ja esimerkiksi Italiasta, josta on tietoja, niin tuommoinen yli 5% bakteerikannoista on sellaisia, että ne on kaikille käytössä olevalle antibiootille, mukaan lukien jopa kolistiini, niin resistentteinä siellä sairaaloissa pyörivät kannat. Todennäköisesti se luku on todella tietyissä paikoissa suurempi kuin 5%. Se oli muistaakseni keskiarvo. Ja yleisesti ottaen karvapeneemiresistenssistä olen aina sanonut, että se mitä EARS-netistä löytyy invasiivisissa infektioissa on jäävuoren huippu. Kun sitten kysyttiin paikallisilta kunkin maan, joka tuntee sen asian, minkälainen epidemiologinen tilanne siellä on, niin hyvin monet Euroopan maat vastasi, että joko ne on, nämä kannat on heidän sairaaloissaan, ja nyt täytyy muistaa, kun puhutaan klepsialla pneumonista, niin myös pitkäaikaishoitolaitoksissa, niin endeemisenä. Nämä todella resistentit klepsialla kannat on siellä endeemisenä. Ja monet maat raportoi myös sen, että ne on, siis tapahtuu eri hoitolaitosten välillä näiden kantojen leviämistä. Eli se on niissä maissa, joissa se tilanne on mennyt erittäin huonoksi ja ne on päässyt näihin akuuttisairaaloihin ja muihin leviämään. Se nähdään infektioissa. Niissä maissa, joissa se on enemmänkin vielä näissä pitkäaikaishoitolaitoksissa ja muissa, niin se on enemmän tällaista kolonisaatiota, niin kuin meilläkin nähdään sitä. Ja mutta hyvin laajalle levinnyttä se tuntuu olevan näiden tutkimusten mukaan Euroopassa tai karvapeneemiresistenssi. Suomeen tulee näitä kantoja viime vuonna 37 ja silloin alussa niitä oli muutama per vuosi, eli kyllä se määrä on koko ajan noussut. Meillä on ollut 3 ryvästymää ja ne on kaikki ollut klepsiella pneumonia, jolla on tämmöinen KPC3 karvapenemaasia aiheuttamia. Ja mä erotin ne tässä kuvassa näistä muista, eli nämä punaiset pylväät on sitä ja kaikki muut on tässä vihreässä pylväässä. Ja me nähdään tässä 2012 eteenpäin niin selvää nousua näiden CPE-kantojen löytymisessä meillä. Ja nämä on toisistaan riippumattomia kantoja, hyvin usein E. coli yhdistettynä NDM-karvapenemaasiin, joka viittaa, ei se todista sitä, mutta viittaa siihen selkeästi, että kysymys olisi siitä, että se kyseinen bakteeri on hankittu jossain tuolla Aasiassa, erityisesti Intian niemimaalla. Eli voisi ajatella, että suomalaiset matkustelee siellä ja kolonisoituu niillä ja sen takia näitä löytyy. Toki siellä on myöskin sitten semmoisia henkilöitä, jotka siis todella asuu siellä ja on sitten täällä, löydetään täällä vaan meillä se bakteeri. Valtaosa meillä on ollut näiden ryvästymien takia varsinkin niin klepsiella pneumonia, E. coli on toisin yleisin löydös. Ja sitten tulee Enterobacter cloacae, eli nämä 3 bakteeria, mitä myös tartuntarekisteriin seurataan. Se, mikä on nyt pikkuinen yllätys, on se, että myös sitrobakteeristakin löytyy niitä kohtalaisen paljon. Ja meillä on jopa semmoinen yksi pari, että se sitrobakteer on saattanut levitä potilaasta toiseen hoidon aikana, että se on ollut tämmöinen karvapeneemaasia tuottava kanta. Akinetobakteeri on toinen tämmöinen, on yksi tämmöinen erittäin helposti resistenssiä kehittävä bakteerilaji ja on luonnostaankin jo hyvin resistentti. Tässä on Winres-materiaalista otettua resistenssitieto, jossa me nähdään, että karvapeneemiresistenssi suomalaisista Suomesta eristetyissä akinetobakteerikannoissa on varsin alhaisella tasolla, mikä on hyvä asia. Ja yleensäkään nämä resistenssi niitä antibiootteja kohtaan, jotka on ylipäätään voisi kuvitella akinetobakteeri-infektioiden hoidossa käytettävän, niin on varsin matalaa. Mutta
Ihan vaan muistutukseksi se, että meillekin tulee koko ajan tämmöisiä kansainvälisiä Acinetobacter-klooneja, kantoja maailmalta, joilla usein on joku tämmöinen karpapenemaasi, hyvin tyypillinen tämä OXA23, ja silloin ne on, tässä on nyt kaikki ne antibiootit, mitä EUCAST ilmoittaa, että on riittävä osoitus, että niitä voidaan käyttää potilaiden hoidossa. Ne on kaikki listattu tähän, ja resistenssiä niitä kaikkia kohtaan saattaa esiintyä. Et Suomesta on löydetty sellaisia kantoja, jotka on ollut herkkiä ainoastaan kolistiinille. Kaikille muille resistenttejä on löytynyt. Ja useimmiten ne tulee sitten ulkomailta. Mutta täällä ei nyt ole meillä semmoisia paikallisia epidemioita, ei ole käynnissä. Karpapeneemiresistenssi Acinetobacterin kohdalla on ilmeisesti ja on Euroopassa semmoinen ongelma, että viime syksynä jopa ECDC teki tästä tämmöisen, Euroopan tautivirasto siis tämmöisen riskianalyysin, jonka se julkaisi ja mekissä sitten siitä tiedotettiin infektiouutisten kautta. Ja se on hyvin ymmärrettävää, kun katsotaan näitä EASNetin karttoja invasiivisista infektioista, niin tietyissä maissa, Itä-Euroopassa ja Etelä-Euroopassa, niin karpapeneemeille ja näille muutamille muille käytössä oleville antibiooteille, kaikille siis resistentit, akinetobakteerikannat on varsin yleisiä. Niitä on heidän sairaaloissa ja hoitolaitoksissa erittäin paljon. Eli se on siellä alueella se on kehittynyt merkittäväksi ongelmaksi. Pseudomonas on toinen tämmöinen luonnostaan hyvin resistentti bakteeri. Sen aiheuttavan infektioiden hoitoon on enemmän lääkkeitä käytettävissä kuin akinetobakteerin kohdalla. Ja meillä ei ole mitään selkeää tämmöistä niin kuin trendiä nähtävissä, että resistenttikannat olisi lisääntymässä FINRES-materiaalin perusteella. Esimerkiksi karpapeneemiresistenssi näyttäisi jopa laskevan tässä seurantajaksolla, samoin kuin aminoglykosidiresistenssi tuossa topramysiini esimerkkinä. Se, miten me määritellään moniresistentti pseudomonas on, että se on karpapeneemeille ja kefalosporille resistentti, ja näiden osuushan on varsin pieni suomalaisessa materiaalissa. Niitä ei ole hirveän paljon. Eli pseudomonaksen kohdalla tilanne näyttää varsin kohtuulliselta meillä, mutta Euroopassa samat maat kuin akinetobakteerin kohdalla, niin on kyllä moniresistenttejä pseudomonaskantoja. Heidän hoitolaitoksissa on varsin paljon, että täällä on hyvin punaista ja varmaan ihan siis endeemisenä niissä sairaaloissa pyörii tällaiset kannat. Sitten mennään gram-positiiviseen puoleen ja vähän myöskin tämmöisiä parempia uutisia. Tässä on nyt Streptococcus pneumonia ja FINRES-materiaalia. Tässä on verinäytteet, kaikki ikäryhmät ja kaikki ikäryhmät tässä mukana. Ja jos katsotaan tätä, niin me nähdään, että esimerkiksi erytromysiini ja sulfatrimetoprimiresistenssi on selkeästi laskenut vuoden 2010 jälkeen. Eikä myöskään penisilliiniresistenssi tai näissä muissa ole mitään nousevaa trendiä nähtävillä. Tämä penisilliiniresistenttien kantojen häviäminen tässä 2010 jälkeen johtui siitä, että Suomi vaihtoi silloin tämän herkkyysmääritysstandardin eurooppalaiseksi amerikkalaisesta. Ja niissä on pienet tulkintaerot penisilliiniresistenssin kohdalla juuri. Joten meiltä hävisi tavallaan ne penisilliinille täysin resistentit kannat melkein kokonaan näistä invasiivisista infektioista. Jos katsotaan sitten se, mistä löytyy, tai otetaan alle 5-vuotiaat ja mennään märkänäytteisiin, jossa on sitten riittävä määrä ylipäätään näitä isolaatteja vuosittain löytyy, niin me nähdään, että kaikissa antibioottiryhmissä selkeitä laskua resistenssin suhteen, ainakin vuoden viime aikoihin saakka ollut. Todennäköisesti tässä on nyt taustalla se, että 2010 aloitettiin pneumokokkirokotukset Suomessa, ja ne on hävittänyt tietyt serotyypit lähes kokonaan meidän täältä lapsipotilaista, ja sitten nämä invasiiviset infektiot on lähes kokonaan hävinnyt myös, tai ainakin merkittävästi vähentyneet. Mutta märkänäytteistä toki edelleen löytyy pneumokokkia, ja mutta kun ne resistentit serotyypit on hävinnyt pois sieltä, niin se on johtanut siihen, että resistenssitilanne on parantunut selkeästi. Ja tässä on nyt sitten se, mikä on merkittävä asia, on se, että rokotteen ulkopuolisia serotyyppejä voi alkaa ilmaantumaan. Puhutaan siis tämmöisestä korvautumisilmiöstä, varsinkin tämmöinen serotyyppi kuin 19A, niin me tiedetään jo nyt, että se on esimerkiksi viisinkertaistunut viime vuoden aikana. Ja se ei kuulu tähän rokotteeseen. Saa nähdä sitten, että miten se tulee vaikuttamaan tähän resistenssitilanteeseen. Lähteekö tämä nousuun vai
pysyykö se tälle, täällä, tällä tasolla, niin sit se tullaan näkemään. Joka tapauksessa pneumokokkirokotteen käyttöönoton jälkeen niin tilanne on mennyt selvästi parempaan suuntaan Suomessa. Tässä on MRSA ja kolonisaationäytteet tartuntarekisteristä. 2004 saakka ne on ollut vähän ehkä jopa laskeva suunta. Viime vuonna meillä oli sitten selvästi enemmän niitä, johtuen todennäköisesti tästä pakolaistilanteesta. Jos katsotaan likvoria, veri-likvornäytteitä, ja tässä on nyt sitten herkät Staphylococcus aureus -kannat, niiden määrän kasvaa koko ajan. Todennäköisesti se, että ehkä väestö, potilaat on vanhempia, niin tulee enemmän näitä infektioita. Mä en osaa selittää oikein tarkkaan, mistä se johtuu. Mutta jos katsotaan MRSA:ta, ei täällä ole mitään selvää nousua nähtävissä. Eli infektioita, kolonisaatiota tapahtuu. Ihmiset on sellaisissa olosuhteissa, jossa tulee, niin kolonisoidutaan näillä, mutta ei välttämättä sitten ole infektioita. Euroopan tasolla niin MRSA:n kohdalla mennään parempaan suuntaan, on menty jo muutama vuosi. Se näkyy ehkä vähän väreissäkin, mutta ennen kaikkea tässä keskiarvossa, niin se laskee, eli MRSA on menossa siinä mielessä tulossa paremmaksi. Se, mikä on mielenkiintoinen ja mitä me seuraamme varsin tarkkaan, on tämä eläinperäinen MRSA. Tässä on tapaukset vuosittain, ne on noussut tässä koko ajan. Niiden osuus kokonaismäärästä on kuitenkin alle 3%. Eli ei ole siihen koko tähän MRSA-volyymiin nähden niin ole kauhean merkittävä, mutta sitäkin eläinperäistä MRSA:ta esiintyy. Lopuksi vielä ihan lyhyesti Mycobacterium tuberculosis, jottei se unohdu tästä. Mä en tästä nyt niin hirveän hyvin itse tunne tätä sektoria, mutta muistutan vaan siitä, että moniresistentti tubi on maailmanlaajuisesti erittäin merkittävä ongelma. Ja kyllä meilläkin näitä monista kantoja nähdään. Eli tämä on tämmöinen asia, joka jopa WHO:kin unohtaa välillä omista listoistaan, kun ne listaa resistenssiongelmia, mitkä on tärkeintä. Tuberkuloosi on edelleen ja kuuluu olla siellä mukana. Erittäin iso ja merkittävä uhka meillekin. Ja vaatii aktiivista torjuntatyötä, että pidetään meillä luvut hyvin matalalla. Mä haluaisin kiittää ennen kaikkea FIRE näitä kliinisiä laboratorioita, jotka tuottaa yleensä tämän tiedon tämän meidän sekä FINRES-tietokantaan että tartuntarekisteriin. Ja sitten THL-porukkaalta olen saanut tähän tietoja ja kiitoksia teille. Tässä kaikki. No niin, kiitos Jari. Ja tosiaan niin kuin sanottu, niin Päivi muistuttelee, kuinka tosiaan etänäkin voi kysymyksiä esittää. Eli miten käytännössä tapahtuu, mutta miettikää yleisö Jarille kysymyksiä tällä välin. No niin, eli täällä Filhan sivuilla, mennään tästä päiväohjelmasta vähän alaspäin, niin löytyy sitten nämä linkit näihin lähetyksiin sekä tämä ohje. Ja ohjeen kun avaa, niin täältä Terhi Hulkon puhelinnumero, niin siihen tekstiviestillä päivän kysymykset. Kiitos. Niin, Jarille kysymyksiä. Eikä kukaan tohdi mitään. Vielä näin aamutuimaa. Tosiaan näytit näistä aureuslöydöksistä, joo, että tosiaan niin kuin mitä veressä on tosiaan lisääntynyt huomattavasti, mutta tosiaan niin kuin sanottu, mehän ei tiedetä, että onko ne niin kuin avoperäisiä vai sairaala-infektioita, että tämä on hirveän tärkeä asia selvittää, koska tosiaan torjuntatoimet on hyvin erilaisia, että MRSA-lukumäärät on kuitenkin kohtuullisia, mutta niissäkin on pieni notkahdus ylöspäin. Joo, kyllä. Ylöspäin, mut onko? Ja mä ymmärsin, että tosiaan tämä pseudonaastilanne, Elina voi varmaan tarkentaa, kun tietää yksin tilanteen, mutta mä oon ymmärtänyt periaatteessa, että nämä pseudonaasongelmat on tosiaan niin kuin sanottu, niin vähentynyt, että niitä oli näitä epidemioita, topamysiiniresistenttiä pseudonaasmonasta aikaisemmin, mutta saatiin uusi sairaala, kolmiosairaala ja paremmat tilat ja tätä kautta ongelma on vähentynyt, että niitä ei ole näkynyt. Pitääkö Elina paikkansa?
Joo, ja mekään ei ole saatu epidemian selvityspyyntöjä. Et sekin tiedetään, että pseudomonaksen kanssa on aika harvinaisia nykyään tällä hetkellä sellaiset pyynnöt. Tuleeko vielä mitään tärkeää, mutta niin kuin sanottu, niin jatketaan sitten keskustelua noiden käytännön esimerkkien yhteydessä, että palataan moneen pöpöön vielä uudestaan. Kiitos, Jari.